Hyvää maanantai-iltapäivää ja tervetuloa taas e-motorsportsin pariin. SM-sarjan kolmas osakilpailu on aikaajon loppuvaiheissa ja tämän päivän kilpailu ajetaan hieman pidemmällä radalla kuin miten kaksi ensimmäistä osakilpailua on tähän mennessä ollut. Ja siellä jätkät menee jo ensimmäistä kierrosta. Siellä on, niin kuin oletettiin, niin siellähän on Jesse Nieminen ja Arttu Ylöstölä, Joni Katila tiukasti siinä nipussa mennään. Kyllä, kyllä. On kato viisi jätkää lähtöpäivä. Aivan nyt loistava nippu. Todella paha katto nyt. Mutta nätisti mennään. Joku siellä ajautui vähän ulos. Oi. Kuka se oli? Kuka veti pihalle? Meni aika kauan. Tuomas Pöntinenkö siellä kävi? Jäi viimeisenä, sieltä kävi. Kyllä, kyllä. Joo, ja nyt seurataan Tonia. Ja sieltä lähdetään sinne takasuoralle. Nyt on Tonilla ohituksen paikka. Tävissä. Sieltä tullaan sieltä vaan. Tullaan. Ja sitten mennään ohi. Kyllä. Ja nyt katsotaan, ottaako se. Oi, otti paikan takas. Siinä koko ajan toi tuskin toi vääntö ihan hetkeen loppuun. Voi rähmä. No niin, tää vesarasi on katolla ja tässähän nyt varmaan joudutaan tekemään sillä tavalla, että kilpailun johto nappaa sen tuolta pois. Sehän oli kohtuullisen keskeisellä paikalla. Siellä on sitten Toni Lähteenmäki, Mika Vähämäki, Jari Katila ja sitten seurataan. Täällä on taas Pekan ja Jarin vääntö kyllä edelleen. Kohtuullahella sanoisin. Joo, siinä menee puskurissa. Todella lähellä. Joo. Ja nyt on tää tosi pitkä suora tossa noin, niin kyllä sieltä vaan pääsee. Siinä pystyy niinku imuttaa tulee. Mutta vähän vasemmalla, vähemmällä oikealla. Valitsit oikealla tavalla sun ajolinjassa, niin sä pääsit loppuvalmustilanteeseen, missä aloitat ulkokautta ja lopussa pääsit sisäpuolelle. Meidän toi hetki, tää on niinku taktinen rata siinä mielessä. Oppii radan kunnolla tuntemaan, niin sen jälkeen pystyy kyllä niinku kyllä hoitaa näitä ohituksia. Nyt siellä on tapahtunut jotain. Jesse Nieminen on päässyt 4 sekunnin keulaan Joni Katilasta. Missä siellä mennään? Mennään niinku aivan eri meiningillä. Ja siellä Joni on siinä, mutta siinä on 4 sekuntia kaulaa. Siellä on nyt selkeästi ollut jotain. Onko Artun auto ihan kunnossa? Se näyttää kuitenkin siltä, että ei siellä niinku hätää ole. Tää on tiukka. Oi. Pekalta lähti lapasesta nyt. Ai, mutta tosta pääsee, hei, Pekka pääsee takaisin vielä. Aika paljon kyllä. Kyllä. Kato siellä Artun auto, kyllä. Oi, tosta on jo paha sanoi, pysykö pöksyt jalassa. Ei pysynyt pöksyt jalassa, hei. Nyt sipuli tuoksahtaa ja siitä Arttu Ylöstalo on nelosena ja Toni pääsi 3. paikalle. Ja Arttu lähtee sitten, katso kun kävi mäihän, pääsi suoraan varikolle. No niin, nyt katsotaan mitä siellä on. Siellä on pakko korjata. Tämä kestää. Varmasti. Ei, kato, se ei korjannut autoa. Se otti vaan kakkuun lisää. Aika riskiveto. Ei ole käynyt. Sama homma, hei. Näin on muuten. Toni ja Vähämäki siinä menee. Miltä se näyttää sitten? Se näyttää siltä, että Toni on pakko mennä nyt. Tältä kierrokselta on pakko mennä ja Vähämäen on pakko mennä. Eli sitten se näyttää siltä, Jesse nousee kärkeen. Jesse vie. Ja mitäs siellä? Arttu on nyt kutospaikalla. Se on nostanut sieltä kyllä, mutta ei nyt tällä kertaa meni näin. Eli nyt katsotaan. Hei, mutta jos Toni menee varikolle ja Mika vielä, niin nouseeko Arttu sieltä vielä parisiaan? Nousee. Siellä on kaikki jätkät nyt sisällä. Katsotaan, mitä sieltä tullaan ulos. Toni ajaa ulos sieltä jo. Ja mihin paikalle putoo 3. Ylöstalo nousi 3. paikalle. Näkeekö Toni Artun? Eikä. Me ollaan viimeisellä kierroksessa. Kyllä se näkee sieltä, mutta... Ja ollaan siellä Jesse Niemisen kyydissä. Jesse Nieminen taittelee sinne tiukkaan alajarruun kohta tonne. Jesse, noin. Ja eikä ole kauhean montaa 100 metriä. Jesse Nieminen voittaa ensimmäisen SM-sarjan skabansa mun mielestä. No Jesse oli kova aika, jos kyllä ennakoi sitä, että Jesse voi pärjätä. Ja... Ehdottomasti. Joni Katila 2, hei. Jonilla pysyy 2, sieltä tulee 3 ja sitten me tullaan maaliin, eikö niin? Tästä näin. Hyvä Jesse. Aivan loisto homma. Päivän voittaja Jesse Nieminen ansaitusti 42, 46, 89 kokonaiskilpailuaika. Joni Katila, no ei se nyt paha, hei. Edellisessä skabassa oli jo 10 sekunnin kaula. Eli Joni Katila veti hyvin. 3. Arttu Ylöstalo, sinnikäs nousu sieltä. Tänään maaliin pääsi 9 kuljettajaa. Ja... Pöntis loppu bensa ja rasika ensin katolle. Että... hei, ensi kisassa kysyt sitä. Sama rata. Astonissa ollaan edelleen, mutta tällä kertaa rata on Aston Nord. Se ajetaan 19.6. Joo. Tervetuloa. Tervetuloa. Niin. Kiitos kisaajille, kiitos seuraajille. Ja ei muuta kuin JJlle tsemppiä. JJlle tsemppiä, hyvää kisan alkuun ja ensi kisassa palataan. Näin tehdään. Morjesta. Kiitos.